Joo, tervetuloa katsomaan ja ihmettelee, kun haen siskon pojan veneellä toisesta osasta kaupunkia veneilyleirille tai tämmöiselle masters-kurssille. Asianmukainen lippalakki on päässä ja jos ei mitään muuta kapteenia ole, niin parta-aihio alkaa tulla. Tässä on tämänkertaisen aluksen ohjaamo. Siinä on vielä huppusen ukko. Avataan se. Saatu vene liikkeelle ja Pajalahdessa lähdetään. Pajalahti on Lauttasaaren lahti ja tämän näköinen paikka. Ja täältä kohti merisatamaa. Onko se nyt sitten Kaivopuistoa vai Ullanlinnaa vai Eiraa vai tietäjät tietää, minä en. Mut siellä se kuitenkin seisoo se siskon poika odottamassa kello 9.30. Hyvin on aikaa siis. Tästä menee tosi nopeasti. Autolla kestäisi paljon pidempään. Tiedättekö muuten mikä muu viesti, tai siis mikä viesti on näillä fendareilla, leputtajilla, laitasuojilla, monta nimeä. Jos ne jätetään ulos ja ajellaan tässä, niin se tarkoittaa sitä, että kyydissä on maksullisia naisia. Sailoring, ain't got no cigarettes, but trailer for sailoring. Give, don't pay no trailer for sailoring. Trailer for sailoring, ain't got no trailer for sailoring. Sailoring, trailer for sailoring.